No niin, hyvää iltaa. Jaahas, alapalkki näkyy. Nyt on musta ruutu. Mitä sääntöä, mitä sääntöä? No nyt toimii, joo. Niin tervetuloa Suomeen. Eli tuossa näet, että Revon tuli leiri. Tämä on niinku peli yksi uusimmista mapeista. Mä oikeasti niinku näen, että ihan Suomessa ollaan nyt. Kioskit, kaikki. Mitä ihmettä? Kuitenkin mä tää peli on pelannut näkeen 200 tuntia. On hyvä peli. Miten on niinku Suomi-kartta oikeesti? Mä oon aivan niinku 5/5 Suomen peli on laitettu tämmöseen isompaankin tuotantoon. Kun äijä juoksee tuolla. Mä en taaskaan niinku kuule peliääniä ollenkaan. Mä en tiedä miksi ne ei kuulu niinku teille kunnolla nuo äänet. Mun pitää nyt tätä kahtoa täältä tämä. Nämä dolpua tosiaan ei mulla oo tuota. Katsotaanpa nytte. Se on edelleenkään kuulu silti. Joten kuten kuuluu. Mutta nyt kun mä ammun, niin tällä räjähtää kaikilla korvat, minä tiedän se. Joo. Elikkä selvästi ollaan niinku Suomen täällä Lapissa siellä päin. Kun joku tämmönen niinku leirintäalue tässä on niinku selvästi. Joku jopa kamera tossa. Eikö joku liikkeen tunnisti? Tää on hyvä haastella tuohon, että diamondin eläin pitää saada tai korkeampi. Okei. Aika kova haaste heitti heti. Lähetäänpä nyt metälle. Katsotaan mitä nyt tätä tulee vastaan. Tuo vaan tavoite niinku tällä tutkia mappia ja ampua mitä tulee eläimiä vastaan. Tälläkin joku ankka täällä tai sorsa huuttaa. Joku kuuluu tuolta ja tuolta kaikuu myös. Jaa, vähän hämilläni on. Mitä ihmettä? Täällä on niinku ruskea karhu. Näitähän karhuja Suomessa on totta kai. Onpa kyllä jotenkin niinku nätti mappi. Ihan tämä alkukin tässä. Ai. Nyt ei vaan nähdä Revon tuli ja joku ampuu tällaista karhua. Voi hitto mun karhun vei, tulla se mennee. Onko toi hirvi? No tuota mä haluan ampua ees. Nyt ei nähdä Revon tuli, kun täällä ei oo yö tai niinku ilta. Enkä mä nyt voi itse tässä multiplayerissa säätää sitä. Katsotaanpa nyt karttaa sitten. Onko nyt täällä jotain telttoja auki? On täällä. Voitais vaikka tuohon teltalle mennä nytte. Jonkun toisen pelaajan tommonen teltta, mihin nyt päästään tulee fast travelillä. Tämä on hyvä homma. Täällä on varmaan parempia mitä niinku seutuja sitten. Vai sitten lataako peli ollenkaan lataa se. Tapion vuori. On niinku tosi outo, että niinku oikeesti on ihan suomen kieltäkin. Joo, Suomessa on totta kai täällä on suomen kieltä, mutta tässä pelissä suomen mappi. Jotenkin ei mennä uskoa. Tuolla ihan tyyli erämaassa. Tämä on tyyli ottaa Lapin erämaata melkein tämä. Mappina vaikuttaa tosi hyvälle, koska tässä on kuitenkin niinku tämmönenkin aukke. Tässä niinku nähdään kauaksi, missä on niinku lämmitys täällä on. Nyt kysymys kuuluu, että mikä on eka eläin, mikä ammuttaa sitten. Tuolla on joku Black Grouse, mutta joku metso sitten. Mä en tätä niinku tiedä tuon niinku suomennosta. Se on hermostunut. Joku mehtälintuhan tuo on suomalainen. Mä voisin mekin täältä ampua sen tällä mun tällä pikkukiväärillä, mutta en tiedä onko järkeä sitten lintua niinku ampua tämmösellä niinku kiväärillä. Nyt tulee vettäkin, joo. Perus Suomi. Tämmönen syksyinen keli täällä.
Ne nyt tulee tänne päin. Näköjään tuo tuulikki on meidän nyt niinku... Tuuli on meidän eduksi tällä hetkellä. Tämä on niinku hyvä uutinen. Näköjään, jos se tulee meidän syliin, mä kyllä haulikolla voin ampua sen tästä. Se vaan tulee oikeasti meidän syliin tämä. Ei, menepä koira nyt maahan. Kohta varmaan lähtee. Olla tosi valmiina, se saattaa meitä oikeasti kohta haistaa. Moi. Siihen jäi. Se oli helppo laukaus, koska tuli eläin suoraan niin meidän syliin melkein. Mä tiesin se tuossa kohtaa me haistaa tai niin tietää, että ollaan siinä. Joo, kultainen, okei. Okay. Sellainen elukka, kyllä se kelpaa meille. Eka minkä ammuni on kultainen, joka on oikeasti hyvä, niin hyvä saalis. Sitten vaan lähdetään ehtimään lisää. Painottelen luista, että porojakki on varmaan ja sitten hirviä perus. Paljon hirviä, jonkun verran karhuja. Mikä hitto täällä? Joku vissiin tuolta ampui, niin hirmu pauke kuuluu. Jaha! Täällä on niin aukeita se kaikkuu niin pitkälle. Täällä on taas mennyt Western Kaper Kallie. En mä nyt tiedä mikä tuokkaan. Jotain mehtälintuja nuo on. Mennäpä nyt niinku tänne vuorille päin. Täällä kyllä kohan huutaa lintuja. Mä en ole varma, onko ne niinku ammuttavia lintuja, sit vaan kun ne peli omia ääniä. Mutta nyt kun se painetaan tuohon vuorille, niin pitäisi nähdä sitten vähän tätä aluetta laajemmin. Hei, onko tuolla? Vähän koivun tuo... Koivu alapää. Täällä on joku eläin meidän takana. Se on tuo niinku paritushuutoja huutelleen sille joku... Tuolla menee. Eikö toi joku roska? Tää niinku pölyä lenti. Näkyy tälläkin aika paljon jälkiä. On täällä niinku elukot ainakin. Se on hyvä puoli. Hirvi on mennyt. Uroshirvi vielä. Se on aina parempi homma. Aaretan kautta ampua tässä pelissä ees. Jaa. Tälleen muuten täällä näkyvyys aika heikko. Mä menen sumuinen keli, kun sattaa vettä. Elämä ei tässä äkkiseltä nyt näy. Vai onko tuolla pusikossa jotain? Eipä oo, tyhjää on. Eli juosta nyt tänne päin. Usko, että kohta törmättää johonkin isompaan saaliiseen. Tähän tässä niinku mapissa muuta elukata sitten voisi olla. Joo. Eikö joku olisi kuulunut kavion kopsutus? Mikä nyt taas tuo ääni on? Eikä nyt tuolta asti voi kaikua tänne. Olen tuonut tänne joku niinku räiskiin, nyt mä niinku tavallaan... Kohdannut sääkyttää eläimiä tietenkin sitten pois. Ja ainakin sitten hermostunut ja paniikissa täällä. Hei. Mutta ei vissiin voi ampua. En niinku tiedä, onko ammuttavia nuo ankat vai mitä nuo oli, hanhia. Joo, mennäänpä nyt sitten katsomaan toista. Tämä on niin sen verran tyhjä, niin mennään tuonne jokin muualle.
Onneksi on telttoja on täällä. Tämä on tosi hyvä paljon, että telttoja on. Voidaan tämä mappa nyt sakatella tälleen kivasti. Mä vettä sattaa. Täällä taas kuuluu ääni. Onko nyt ei kuvaa vielä näykkää tuo pelikuva. No niin, koittomäet. Hyvä. Trollin ketlejä. Tämmöisiä vaelluskohteita täällä joo. Mutta. Laitetaan tavallaan merkki tänne. Eikö mitään? Noin, laitetaan järvelle päin. Mä sen varmasti odottaa niinku vesilintuja. Joku tämän vuoren takana, nyppylän takana on sitten joku lampi. Joo, hyvä, että saatiin alkuun jo saalista, mutta haluamme niin enemmänkin saada kuin yhden eläimen. No, täällä on tämmönen lätäkkä, mutta miten niinku täällä lähelläkään ketään? Miksi täällä niinku oikeesti paukkuukaan tuo ääni? Ei sitä päivällä tulee tavallaan kaikkuu. Vähän lampi näyttää vähän huonolle. Täällä päin näyttää paremmalle. Tuolla on tornikki. Karua on kyllä maisemat täällä. Täällä ei tuskin tämmöisellä alueella hirveästi elukoita kyllä oo. Meillä on niinku mitään suojaa tämmöisellä paikalla edes. Hei, hirvi. Mä en tiedä, haluanko mä ampua kakkosen hirveä, se on aika pieni. Pitäis niinku tässä vaan niinku chillaa. Meitä hirveä kiinnostaa hirveesti, hehe. Koska nyt jos mä ammutan hirveä, niin kaikki elukat säikkyy läheltä pois. Tuolla on se sama hirvi, tuolla on toinen hirvi. Eli naaras on siellä. Tuolla on kaksi muuta hirveä. Tuolla on se hirvi kiinnostaa jotenkuten. Ne tuli lintujakin, nyt te kuuluu. Tai jos saatte sumussa lentämään, vaan kuulen missä ne lentää. Tässä menee äänet koko ajan, mutta kyllä tää ei näy. Tuolla kone, voiko niitä ampua? Mä en usko, että noita voi ampua. Mä niinku tässä nyt testaa, vaan tämä on tyhmää tämä testailu, mutta... Ei noita niinku, niinku ei voi usettaakaan. Tää voisi katsoa, mikä levuinen se on, niin mä veikkaan, että jotain voi välttämättä ampua. Tästä on niin kaukana. Mutta joo. Jumu laskeutu. Ei, mikä täällä on joku elukka? Eikö se ole meidän ton jälkeen, että mä olen jäljen päällä? Nyt sumu harmittaa, että se nyt laskeutuu tähän meidän kohdalla just. Täällä on oikeesti nyt semmonen, joka niinku voi ampua. Ja vaan tosi varotti. Ja niin, niin. Tuossa on tilanne, että... Mikä on tuulimittari tuossa... Souttiinpa. Onko tuossa kompassa tuo tuulimittari vaan tulla oikealla laakulmassa? Mä en yhtään muista taas. Perhanan perhan. Jos se on niinku tuo kompassi, joka sitten tuulee suoraan tuonne lintuun päin. Se on tietenkin huono merkki. Se haistaa met heti. Tuolla joku muuten ehkä. Joku liikkuu tuolla. Valkohäntä. Peura tuossa ihan niinku mistä lähettiin. Tässä on niinku ihan hyvää seutua. Täällä on varmasti paljon elukoita täällä. On vähän niinku mehtää suojana elukoille. Täällä myös on varmasti elukoita. Mutta missä nyt lintu huuttaa? Tuossa, eikö? Näin se on jälki. Tuolla ei mennä taas tuo peura. Oliko se eri? Joku taas raiskilla. Mikä hitto tällä ampuu? Se lintu on tuossa vissi, eikö? Taisi nähdä sorkat, se oli toinen peura. Jää se hiton kuoppa täällä. Hypätäänpä tuonne. Nyt on pakko testata. Joo, se oli näköjään se syvempi kuoppa. Joo, no, se nyt synnyttää tästä, ei haittaa, mutta
Aika härski ansa tuommoinen kyllä. Ihan kunnon ansa oli siinä nytte. Tuossa se lintua. Ei, mä en saa haulikkoa käyttää, mä haluan ampua tästä nyt sitä. Tämä on väärä asetta, niin mun pitää niinku tahalle olla ampumatta. Paljon kuuluu ääniä täällä. Mä en tiedä, että se lintu, jos mä haluan ampua, niin se laskeutuu tähän lähelle. Mä nyt kuitenkin tämä kartan hienos on tässä tämä niinku maisema-homma, tämä luonto. Kyllä on tää pakko vai ampua, kun miksi on tää niinku oikeesti lentelee noin paljon? Kyllä tää on pakko jotenkin pystyä ampumaan. Tätä ei kyllä voi oikeesti edelleenkään kahtoo millään. No. Tässä niinku mapissa on ihan tämmösiä peruselukoita, mitä muissakin mapeissa on. Tämä on nyt hienosta, se kartta on tämä maisema ehdottomasti. Nyt varmaan kannattaa vähän juosta. Oh, koira täällä menee miten sattuu. Oliko se koira? Ei, nyt se on mitään helvettiä. Menee helvetti nyt ampumasta. Lähti se lintu karkuun, kun toi yks mulkku ampuu täällä. Joo, haista kuule. Niin ihan tahalleen piti ampua niinku lipas tänne, että kaikki elämät lähtee karkkuun. Ja taas. Täällä on eläimiä. Kai mä tammutun yhden naaraan sitten saalliiksi. Toni, mutta miten niinku... Mut joku siittari Toni, aa. Näettekää, toki jotain tuota touhua. Joku haittu tulee tämmösiä metaspellin huijauskodit päällä. Tuo voi olla kiittaa myös, mutta... Ne otti meidän elukan ja ampui sen paskaksi. Jotenkin vaikka tuo niinku oikeesti kunnot siittarit, niinku tuo niinku... Tuota vuote on niinku levuuttaa äijää vai tommosella niinku... Nopeushäkillä ja se vaan niinku tyyli ampuu kaikki. Sen koirakki niinku liikkuu tuolleen. Joo. Mennäänpä eri paikkaan. Jos mä haluan joku saali vielä saada, mutta tuommonenhan on peristä tommonen pelleily. Että niinku voiko se pitää niinku... Tulla kiusaamaan muita tänne. Ei niinku tuo meidän huijaminen mua haittaa niin paljon edes. Ei niinku kiinnosta, mutta... Jättää sitten muut niinku pelaajat rauhaan siinä kohtaa. Noniin. Tämä sama paikka, mistä lähettiin alun perin. Juostaan nytkin tuonne mehtään päin. Onko tuolla joku... Näinkö tuo meidän koira? Mä sä että se taas se äijä on täällä, sen koira on tuossa. Niin, ammuttanut tähän mappiin yksi saalis vielä. Tavallaan on kaksi ammuttu. Miks täällä oikeesti... Täällä on kaksi koiraa, vaan pukasko nyt peliä? Kenen koira täällä on? Aika outo. Täällä onks nyt jälkiä päästänyt heti träkkäämään mitä löytyy. Wester kaperla kakki taas täällä. Eikä nyt taas täällä. Näin koira nyt lakittaa. Mitä? Näettekö? Mä näen omaa koirakseni, kun mennyt saa... Ei nyt oo totta. Se äijä tuolla meidän koiraa leikittämässä täällä. Niinku näette, se tuossa niin menee niinku miljoonaa vauhtia, jos meidän ees, kun mä jätän pyöreissä koira. Voi olla, että mä niinku nyt lakittaa servo, koska tässä pelissä on aika paljon näitä ongelmia ollut multiplayerissa aina. Välillä niinku kaikki lentää yhtäkkiä pihalle ja pelit kaatuu ja... En tiedä, onko enää niin paljon, mutta on tuo aika härskin näköistä tuo. Saattaa olla ihan perust koirapukikin tuo. Tällä nyt kuuluu taas niitä hanhialmaa, mitä kurkea no lentää.
Tää nuoiso on. Niinku menneen varjotkin tuossa tiistin meni. Tuolla ne lentää. Karhu on mennyt tuonne päin. Muuten menisin, mutta nyt menee tuonne päin, kun se johtaa sinne talolle. Leirintäpaikalle, missä ei oo mitään. Nyt kannattaa niinku tavallaan juosta poispäin kaikesta, jos halutaan kun saalissaan. Vaikka nyt tänne päin, tänne tänne tuon Araskaru mennyt tänne. Se kai niinku kuuluu tuo koira niinku juokseminen. Mikä joku sallenke tuli? Aina 600 lukkaa, no nyt se varmaan yksi äijä ampuu ja koodilla kaikki minuutissa. Ne haluaa tehdä tuommoisia. Naaraskarhut se olisi, mutta naaraskarhu on yleensä aika huono. Tai kaikissa naaras on yleensä paska. Ei se voi niinku olla semmonen hyvä saalis. Tää on tää lintujakki taas mennyt 1000 ja sattaa. Se karhu on nyt tässä mennyt. Mikä nyt täällä... Hitto, kun mä en oo metästä, mä en tiedä noita lintujen ääniä. No on ikään kerran metällä ollut mukana, mutta vaikka kaksi kertaa, mutta en mä niinku mikään metästäjä oikeesti. Mikä kyllä niinku noita lintuja tunnistaa kakkovin hyvin. Minä oon vaan niinku... Minä oon vaan juontaja täällä. On helppoa olla juontaja niinku irti sanotua kaikesta niinku jutuista. Ei siitä, että ei tiedä mitä juontaa vaan. Jotenkin se nyt tulee niinku oikeesti... Harhat tulee päälle, kun se joka puolella kuuluu tää lintujen ääniä. Hei, täällä on ilveskiä. Kyllä nyt lentää perkele lintuun. Tää ei oo varmasti tuota lintua vaan, täällä on ilves. Täällä ei kyllä ilveksellä kovin hyvää asetta, mutta... Ja se varoitti. Se pelissä on ilves tosi arka. Niinku oikeestikin tuolla, mutta nyt, no, nyt on karhu muuten tuossa. Ei se on nelosen, mutta nelosen karhu on hyvää. Täällä olisi vaan ampua hyvään kuulua, mutta nyt mä en tästä saa ammuttua sitä kunnolla. Se vaan ammu, niin tulee huono laukkaus. Oi, miten on toinenkin karhu? Hei, seiska, tuo hyvä, tuo hyvä. Tuo hyvä karhu tuo. Aha, peli kaatuu kohta. Elää mene sinne päin. Mä voin ampua sitä persiiseen. Tää voi, mutta se on aina huono. Mä haluaisin ampua nyt niinku oikeesti keuhkolaukkaukseen. Minusta seiskan karhu ei voi olla semmonen timanttinen. En oo vaan varma, mutta se on ainakin kultainen. Tulee takaisinpäin. Me pitää nyt kannattaa olla paikallaan. Ei, elää mene sinne päin. Elä mene sinne päin. Elä mene sinne päin. Mene nyt takaisinpäin. Miksi se tuossa pyörii? Tuota suona kyllä riski laukas on pakko ottaa melkein. Se on puu eessä. Mä haluan puuta ampua. Tässä olisi nyt sydänlaukaus. Ei oo enää kyllä. Tässä olisi helppo ampua kylkeä. Se on esimerkiksi varmi, tietää sen keuhkolaukkauksen. Nyt onneksi tulee takaisin. Se ei säikähtänyt meitä liikkoa. Mutta se voi yhtäkkiä vaan lähteä karkkuun. Nyt on meidän paikka. Ei hitto, se on tuossa huonossa kulmassa. Antaa mun silti. Antaa mun silti. Nyt kuolleet ihan kohta. Tulee se ilveskittula. Miksi se on kultaisella? Joku näki sen muuten nyt se ilme. Elää muista mun karhua ainakaan. Kiitos. Nyt sori, kun mä laukasin. Mutta... Mulle pelaalle sori siis. Se ilves tavallaan nyt meni... Pieleen se ilveksen hunta. Se on tosi harvinaista ampunta ilveksiä. Ei se löytää. Se on vielä hyvää, mutta... Ei voi mitään, kun meidän pitää videolle saa karhu. Siinä se karhu nyt on. Se pitäisi olla kultainen. Eli mä tampumaan mun ylhäältä, saattaa olla se ei mene kunnolla keuhkoon, mutta... Kyllä se kultainen oli. Mä tein, miksi mä en näe laukausta, missä se meni? What? Miten mä teen näistä? Mä nyt on muuten tuossa. Ai, vähän se tuli tuota...
Arvasta menee vähän tuohon rankaan, mutta se nyt ei haittaa tuo ranka. Saatiin me se keuhko. Kuitenkin ammuttiin niinku jotain ylhäältä päin. Justiin osui tuohon keuhkon rajalle. Oli niinku huono, aika huono laukaus oli. Oli kyllä kulmakki huono. Mutta aina kultainen karhu on tosi hyvää. Oli tuuri, että nähtiin tuolle vielä seiskakarhu. Ja tänään ammuttiin kaksi elukkaa, karhu ja lintu. Molemmat oli kultaisia. Mutta en laske sitä peuraa tähän. Mappi, on kyllä tosi eeppinen. Ihan saatanan kova mappi, tykkään tässä tosi paljon. Taas tulee, mä vampat nyt tuonkin karhu vielä pois, se tulee takaisin. Sitten mä oon tässä, mä en tiedä miksei tajua minua. Lähetellään kuitenkaan päälle, tulee nyt peli vähän näyttäytyy tyhmästi tässä, mutta se kuolee suoraan siihen. Väkiväri on sen verran kova, että tällä kaatuu kaikki pelieläimet. Eli eksi ottaa norsua laittaa tähän. Elä minua perkele ampuu. Miksi ampuu minua nuo ukot aina? Mä en ymmärrä. Miksi kaikki ampuu minua? Miksi mä aina se pahaa? Tää nyt kuvaa tuosta. No siitä tuli... Saatiin käytössä paras mitä voi saada sydän ja keuhkalaukkaus. Oikea keuhko ja sydän. Tuli hopeinen vaan. Mutta ei tuosta varmaan kultaa voi saada hakkaa tuosta nelosista. Hello, hello! Mä en klapaa from Finland. En mä edes puhunut sille. Puhutaanko Elisasta vähän? Ja mikä se mainos on, se Elisan mainos. Joo, mutta kiitoksia kaikille katsojille. Tämä on tosi hauska oikeasti mappina. Tätä pelataan varmaan ensi jaksossa uudestaan. Kuitenkin hyvin tehty kartta ja saalista on silleen, tuli vaikuttaa, että saalista on vähän niukempi kuin normaalisti, joka on hyvä. Joo, se on hei hei. Palataan.